Morjensta. Ja hyvää torstai-iltapäivää kaikille. Tämmönen puoli pilvi aurinkoinen keli. Rick Hartsonin kanssa ollaan täällä kävelyllä. Tulee Hariku. Ja huomenna mökille sitten lähdetään. Lähdetään kahtomaan sitä uutta murrauta. Saahanko se pyörimään? Suohan nähdään. Pitäisikö ihan veikkaa lyhyä, että lähteekö se kääntti? Mulla ei ole kyllä mitään hajua, mutta... Mitäpä arvelette työ, että suohanko se kääntti huomenna iltana? Jos se lähtee, niin sittenhän siihen pitää se perää ruveta ehtimään. Että mulla on perää siihen, jos me vaan pitäisi sitä nyt hinnasta neuvoteltu. Tai on minä kuullut siitä jo yhden hinnan, mutta tässä sitä vähän suohat tingittyä vielä. Että katsotaan nyt, mitenkä tässä käypi. Mutta sitä pitää huomenna tosiaan vähän kokeilla. Murrikkata. Eikä oo vielä autokaan kyllä kunnossa, että on. Auto on lainassa mulla nyt tuommoinen. Vuorti on sekki, isäukolta on laadassa. Sillä ajelen, että on mulla tuossa yksi auto on kahtonut, mutta pitää nyt kahtoa tässä. En ole nyt kiireellä vielä ostanut. Kun se on joutanut nyt olemaan. Pitääkö se joku kulukin, että täällä tuolla laittaa kuntoon. Katsotaan nyt, mitenkä tuo. Siitä ehkä on mennyt se syöttöpumppu. Motonetissä oli 700 € pumppu, että se on aika arvokas tietysti. Oli sitä jossain halavemmallakin, mutta... Siihen se vikakoodi nyt viittaisi. Viittaisi. Joo, mutta ehkä et siinä huomenna tosiaan murraata yritetään kääntiä. Voin tehdä sitä vähän videoakin. En tiedä haluatteko, mutta tien kuitenkin. En tiedä onko se hyvästä vai huonosta. Mutta katsellaan. Mutta palataan huomenna uusilla videoilla, niin laittakehan kommenttia mitä arvelette murrikan toiminnasta. Nähtekö mihinkään. Joska sitä jotta osattaisi tehdä sillä. Huomenna aika näette. Mutta ei mitään, hyvää torstai-iltapäivää ja palataan uusilla videoilla. Morjens!